Vai, mä ottaa tosta mammutia lähtee painamaan marjaa. Marja mitä? Mä nyt otin, mä kysynyt sulta, mä sanoin, että mä lähen. Ei sillä on väliä. Tossa olisi yksi lamma. Joo, lammas kyllä kuolee Terolla ihan. Tämähän on ihan näppärä kulkupeli tämä. On, se ei oo semmonen könty. Ei oo mikään tahmanen ukkeli. Sit mun mielestä se voittaa Bronton siinä, kun Brontolla kun lyöt, niin sä tapat puol... tai lyö, niinku akroot puol kenttää, kun se on niin iso se hännän heilautus. Niin jo. Tuolla ei tuu sitä. Se oli muistaakseni tuolla. Mä en nyt kerää sitten tota mitään muuta marjaan mukaan, kuin mitä tulee noita mejoverryjä sitten. Eikö niitä tarvii? Totta kai siniset marjat, kun ne on... Mä oon valinnut nyt yhden marjan tohon hotbaariin, ja se on se sininen marja. Ei, no käyhän se niinkin. Niin. Ai voi. Ei kai noilla marjoilla sille ollut mitään noin ruokamarjoilla eroa. Ei oo. Joo, no siinä tapauksessa kato. Ei pitäis oo. Toi Pronto vois jyrmyttää tonne järveen. Pois siitä meidän pihasta. Tärisee koko saatanan piha. Sanoppa muuta. No niin, Kobeliina, Kobeliina. Nyt on hyvä muita. Favorite buutta kaasia. Hei, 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 hei. Nyt tota noin. Karhuloukut on mukana. Jääkaappi on mukana. 200 ja sitten 43 on narkotikkeja mukana ja 100 nuolta. 100 nukutusnuolta. Puuttuuks mut jotain? Nuolia ja nuolia. Joo. Ero. Eiks me mennäkään lautalla? Joo, mut kai niitä pitää... No en mä tiedä, kyllä me tietysti yhdelläkin kerralla selvitä. Niin, mä voin uida vaikka järveen ja... Spino perässä, jos me... Kuulostaa todella hyvältä. Se on hyvä plääni, mutta kun tuntuu vähän siltä, että mä en lähinnä tapataan ton elukan ennen kuin se pääsee edes puberteettivaiheeseen. No ensinnäkin se on low level paska, se ei ole artsi minkään muolta kuin merkittävän. Ainut mikä harvi siinä tietysti on, että jos satula, mutta sekään ei ole maata asioita. Karatineja kyllä tulee. Hei hoi. Mihinkäs helvettiin mä laitan tän jääkaappi, kun tää menee heti paskaksi sitten. Voi jumalauta. No. Noi. No. Ei ne oo kalliita, eiks niin? Ei.
Oot tuossa. Just siinä, mistä tykkää puraasta, just siitä. Just siihen, niinku tässä tämä. Joo, ja tiedätkö se mikä unohtu? Ne saatanan lihat! Niin, no se tietysti. Haluatko sä kyydin ylös? Joo, kiitos. Saatana, kun meillä ei vielä... Vittu, kun pätkäsi just. Älä vaan sitä paskaa ota sinne. Ai sua. Ei, kun siinä on paska ja toinen paska, että valitset no, näin. No vittua. Vittu, sä olisit kerinyt jo juosta. Yes. No ei tää jaksa lentää. Mut sullahan niitä lihoja oli, perkele. Eihän mä tarvi hakee mitään. Häh? Ei mulla oo mitään lihoja. Onhan. On mulla jotain raakaa, mikä menee ihan just pilalle. Kaikki tämä menee pilalle. Ai, niin sä meinasit, että mä otan niitä paistettuja lampaita. Otan ne paistetut varmuuden vuoksi. Mä haluan kyllä sit käydä tota raakaa. Narkoton. Paistetut joo. Lampaat on pari raakaa lihaa, ei oo riittävästi. Mitä saa? 100 narkonuolta, normaalinuolia 100. Sitten mulla on 250 joku vajaa narkotikkia, ruokamarjoja 60. Lähdetään kuolemaan. Joo. Tossa se on tossa Lyllertä. Se on aika hauskan värinen. Nyt no se ei. On kyllä hauen värinen. Nyt ei oo pahan värinen yhtään. Mä nyt sanoin jo heti alkoi, että tää menee ihan päin persettä. Meinaatko sä sinne? No, pitäähän mun saada jonkunlainen järkilinja tähän, että kun me... Täällä on pronttoa ja vaikka mitä. Mä vaan, että se on aika pitkä matka vetää tuon. Niin, eikä sen juokse tänne. Ei kun kato, en minä osaa tän perkeleen. Käviköhän tässä nyt niinku sulla silloin? Mä täytyy kyllä ottaa sitä. En mä kyllä tiedä, pääseekö se tosta kyllä ylös. No. Mitähän tästä tulee? No voithan sä laittaa niitä rautoja siihen ulkopuolellekin. Niin. En mä tiedä, kuinka kauan se pysyy niissä. Niin. Ei, niin mihin se nyt lähti? Ui tossa, en mä tiedä mitä se ui. Kato, se on se, mä tässä vähän niinku... täällä on aika... Täällä on tää iso elukka, et nehän menee noihin ansoihin heti. Niin, se tulee kyllä koko ajan sinne lähelle. Nyt tulee itse vittu ui. Sinne lähelle. Ui saatana. Mitä se niinku, mitä se tekee? No nyt se kävi sen pronton päälle ilme. Ui perkele. Ai perkele, pronttu huita sännällä, vitsi! Mä mitkä orgia siinä nyt alko? Mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu. Mä ammu sitä. Niin, no se varmaan kyllä kannattaakin aloittaa, mutta mä just mietin. Onko sulla niitä rautoja siellä, että et se no nyt en mä kerenny laittamaan niitä. No, kannattaisko niitä laittaa? Mistä se on se elippu? Sinne maahan vaikka, sinne sun lautan eteen. Mä en nyt oikein tiedä tällä hetkellä meinaa, mitä mä voin tehdä. Helvetti, se on kovaa vauhtia painelle. En mä saatana osuttua. Nyt se tappo se. Joo.
Oi, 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 oi! Ai! Ei riitä ansat, perkele! Mä tää ammun sitä kans. Voi olla, että se hyppää tänne sisään, kuule kohta. Vittu, tää on niinku täyttä keskittymistä. No mä ammun sitä kans täältä, että jos on yhtään... Siis tää on niin jolo kuin vaan jolo voi olla. No tää on vähän jolo. Ei meillä nyt tarvitse kauheesti on menetettävää. Onneksi mä en ampunut niinku kovilla nuolilla niinku Tick. Sehän vittu kuolee. Nukahti saatana. Nukahtiko? Nukahti. Oliko pieni stressi? Muista, että joo, kyllä munkin rupes vähän ahdistamaan. Muistatko sä muuten, että tää syö sit tosi kovaa tahtia näitä? Mitä? Noita rauhoittavia. No, onhan niitä siellä aika paljon. Mä menen nyt hakee ekana sitä lammasta. Joo. Menepäs. Ja mulla ei oo muuten piikki aitoja sitten tähän, niinku, että tota... Tää on ihan... Tää menee just niinku pitääkin. Ei nyt Artsi kauheasti stressata. Mä koitan tuoda nahkaa samalla. Saanhan mä niistä lampaista nahkaa, jos mä löydän niitä. Joo. Mut se on kyllä hienon värinen. Täytyy kyllä sanoa. Ei oo pahan värinen yhtään, ei kyllä se... Mun mielestä se on tosi hieno. Mä olisin kyllä... Tommonen kun löytyisi iso levellinen mulle, niin mä olisin niinku very happy happy. Joo. Se on tosi hieno. Stressi, stressi, stressi. Ei nyt stressata. Pahin vaihe on ohi. Jees. Siis mä varmaan rupeen keräämään marjoja. Oikeastaan mun kannattaa varmaan tehdä silleen, että mä lennän kotiin ja meen kerään norsulla. Mä saan niin paljon enemmän. Kerkii lentää sitten takas. Kerkii tehdä jopa narkojakin. No niin, mä luulen, että se on melkein järkeä. Hei. Täällä on raptori. Mä oon kohta. Ei se raptori vielä niin kauhean. Se on tän aitan sisällä. Vittu! Et tapaa sitä! Se on tietty eri asia. Löyks ne sinnuu? Joo, kato, kun ei riittänyt kuin puoleen aittaa vaan. Hitto. Joo. Saiks ne lyötyä sinuun? Eivät välittäneet. Eli se on siis elossa. On, eikä se menettänyt nyt noista leveleistä mitään vielä. No, pääasiat se on elossa, vaikka se olisi menettänyt.
Se on kuitenkin low leveli, niin joudutaan kuitenkin uusi. Joo. Mä oon nyt tässä puskumaan jakka. Kivellä vähän ottaa HP. Varmaan riittää stamina, niin mä oon seuraavalla nyt tällä lennolla siellä. Mä tunkee sen kiinni. Pusku kyllä voisi tehdä noita majakoita sellaisiksi niinku etapeiksi. Niin. Tässä artsi. Ai sä tulit sille puolelle. Siellä missä ne raptorin mulkut olivat. Mm. Ne kaikki. Jaha. Mitäs niistä, mitä niistä puuttuu niistä lopuista aidoista? Siis kaikki. No sehän helppo. Mm. Fiberia, onko sulla fiberia? 140. Tuo tähän arkkuun. Joo. Ja jos haet puuta. Wiiu. Niin täällä on vielä 200 narkoa. Juu. I am aware. Mitä muuta puuttuu? Puuta tietysti. Monta aitaa sä tarvit? Tässä on nyt kaksi. Puuta tarvii enemmän, jos... Kolmesta varmaan se kolme menee tuohon, jos oikein lähelle pistää. No, puuta tarvii sitten. Joo. Yksitäkin riittää. 40 itse asiassa riittää, jos kolme haluat. Oota, mä laitan nää lihat tänne. Hmm. Kyllä se varmaan se kolme. Ääntä jää vähän vajaaksi. No mä sain 4. No se on jo iso apu. Ne on täällä laatikko. Joo. Kuinka sä vetelet hirsiä täällä? Kirsiä! Hirsiä! Hirsiä. Joo. Mä varmaan lähden nyt sitten tekemään niitä narkoja ihan vitun äkkiä. Ilmoita mulle koko ajan niitten määrä. Joo. Tai niinku mulla... eläin koko ajan, että nyt se söi yhden ja nyt se söi yhden. Vaan kerro mulle aina ja paljon niitä. Joo joo. Mä tiedän missä vaiheessa. Tai siis mä koko ajan teen. Tuolla on spino. Noni, mikähän levelinä? Se on se 24. Ai jaa. Mä luulin, että se olisi palvelunut pois, että oli. Fuck! Mitä tapahtui? Mulla loppuu stamina vittu merelle. Hienoa. Ei. Kerkien. Kannattaa jäädä katselemaan. Tuossa olisi kultainen säde, mutta nyt en voi uhrata itseäni ja lähteä hakemaan. Meillä on kiire. Lennä nahkis, lennä.
Onko sen nimi Nahkis? On. Aika hyvä. Se on Nahkamuna. Tuli ensimmäisenä mieleen. Ei, se on vähän niin kuin nahkare. Mikä on hätä? Ei mitään. Oho. Mikä sieltä on tulossa tänne? Ei mitään. Kerro. Alfareksi. Kerro kovasti. Paljon sulla sillä tota... No, mitä vittua? Mikä mun kimppuun käy? No, tää on nytte 85 nytte prosenttia kesyntynyt. Joo. Vielä menee aika paljon aikaa. Nyt on, siinä on aikamoinen riski, että sieltä tippuu tuota alfa-T-reksi niistä. Tuolta tuli Kallin Kalle ja tuolta rinteeltä alas äsken. Tää kyllä fightaa täällä pronttojakaan. Ja silloin aika paljon onneksi täällä pronttoja, jos ne prontot ei vaan juokse alas. Joo. Tässä nyt menee vielä varmaan semmonen 20-30 minuuttia epäilisin. Kyllä niinku just niinku... Nyt kun se syö tosta kerran, niin se olisi sitten niinku 90%, jos kuvittelee. No. No, silloin kyllä täällä tekemistä ei sen ole. Joo. Kalli toi ihan paniikas. Silloin tosi paljon tekemistä. Niin. Silloin täällä pronttoja ja kaikkea, mikä kaikkea kyllä riehuu ihan. Joo, okei. Okay. Mä pääsin ihan tähän vähän pitää sitä sille. Noni. Tää on kyllä hieno paikka tää puoli. Joo. Tuolla on nimittäin toinen alfa. Alfareksi. Joo. Täällä on kaksi alfareksi. Fucking joo. Hienoa. Mä arvasin heti sun äänensävystä, että mitä sieltä on tulossa. Mut nyt se kyllä juoksi tonne aika paljon kauemmas, että se ei ole enää siinä sun yläpuolella kielekkeellä. Se oli nimittäin just siinä, että ei olisi tarvinnut kun pronton kierrähtää, niin ne olisi kaikki tullut alas. Joo, ja kun mä näin, että tosta tuli äsken kaksi kallia tänne hirvees paniikissa. Joo. Ne vieläkin sinkoilee täällä. Yksi kallio hitto kiinni tuossa aidassa vielä kaiken lisäksi. Älä nyt vaan houkuttele mitään. No nyt se on 90%. Toivottavasti nyt, jos se kahdesti syö nyt tuossa sen 5 minuutin aikana, niin se on aika likimain. 10-15 minuuttia ehkä, niin se olisi siinä. Syö nyt, please, syö, hyvänen aika. Jee!
Mä et laita sille nimeä. Noin. Mä käännän nyt tän lautan ihan ensimmäiseksi. Joo. Nyt on tosi näkyvyys huono, että sä oot sitten mun silmät. Mä en kyllä täältä pohjalta näy. Täytyy nyt ainakin kartaa aika paljon tuota oikeelle. Tosi paljon. Vielä. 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 En mä Artsi, pysähdy hetkeksi. Mua on helpompi ilmasta. No niin, eteenpäin vaan. Käännä vähän oikeelle. Joo. Eteenpäin vaan. Oliko se delfiini? Hei, joku hokkaa! Oi joo, mitä vittua sun on spino perässä? Voi vitu vittu! Vielä siellä, se en mä sitä saa. Mä vihelsin se seuraa mua. Mä hei uitaa sitä tänne kauemmas, mä hei vaan haneeseen. Joo. Vittu. Mistä vitusta toi spino tuli? Sieltä jostain vedestä. Ei vittu se ottaa, se on pakko hei. Viistota kyllä saatana tappamaan, se on se low levelimpi pino. Joo, mutta merellä. Joo, mutta se tappaa sen, se puree, se ei pysty uimaan sitä karkuun. Se puree koko ajan sitä perseestä, se on parempi, että se taipuu. No, toivottavasti. Ei mä saa, sitä muuten karkkuu. Tosin ei näköjään pysty puremaan toisiin. Mä en tiedä yhtään kumpi nosti. Joo. En tiedä kuoleeko näin. Mä en saa sitä pois tuolta. Ja toinen spinoki on tuolla uimassa. Joo. Meidän spino ottaa aivan vitusta taas tuolle. Ei sitä saa. Mä en saa sitä pois tuolta. Mm. Mistä vitusta toi spino? Tuossa ainakin näkyy yhden eväät. Eikö se evä näkyy? Se tappoi sen.
tuu tänne Spino. Mä en nyt pääse, mulla on nyt jotain perkele perään. Mä vien tän tänne Jeesuksen rantaa, sori, tän lauta. Joo. Ja tossa on tota niin se säde, säden rannalla on nyt kans jotain paskaa. Kun mä nyt saan sen tänne rantaan, saatana ottaa helaa, se on ihan... Joo. Nyt siihen. Eiku, se on passiivisella. Okay. Eikä se nyt seuraa minua. Eiku, ai niin, mä vistoisin se passiivisella silloin taas, kun mun pitää saada se kalankin. Pysyyköhän se tuossa? Putosko? Pytkyy vähän. Ei taida pysyä. Aika huonosti. Niin. Juhu. Se meinas kyllä mennä pahasti vituksi. Täällä on prontto aivan täysin jumissa. Ai saatana, vittua kun sääkin siellä riehu. Osaakohan tää tulla edes niitä, sitä siltaa ylös? No sä näet sen, kun sä kokeet. Niin. Helpompi se siitä sillaltaan saada, kun tuo siihen sun laivalles. Mä en näy. En edes viitti kattoo, se tulloo siellä jos tulloo. Tuossa se on turpa ihan minun persissäkin. Eikä sitä nyt tarvitsi varmaan mikään hätää olisi, vaikka se siihen allekin jäi. Ei niin. On siinä. Ei saanut jäädä siihen. Sinne oli hauskaa. Paskaa. Näitkö sen possun? Näin, tulinen possu. Se oli hauskaa. Tää peli räjähtää, hitto saakeli, kun alkaa pätkimään, kun katsoo tota hiekkaa.